No niin, nyt ollaan takas Pattajalla. Nyt on aamu. Herättiin ja nyt alkaa aamutoimet. Mä aloitan aina suolavedellä. Eli mä laitan sinne limeä ja sit suolaa ja sit mä juon kahvia. Sä laitat suolaa sun veteen, niin se suola siinä auttaa sitä vettä imeytymään sun kehoon paremmin. Eli aina kun sä laitat suolaa sun veteen, niin sä nesteydyt paremmin. Niin kannattaa aina laittaa aamulla suolaa veteen, niin sulla on sit heti paljon energiaa heti aamusta. Niin, mitä mä yleensä teen täällä, niin ekaks mä vähän venyttelen, fiilistelen, sit mä istun alas ja luen kirjaa ja se on vähän niinku sitten siinä. Tää on vähän niinku semmonen latautumis mulle. Et mä tuun tänne ja lataudun, mä maadotan mun jalat. Niinku elän tätä, hengitän tätä pranaa, tätä elämäenergiaa. Ja sitten mennään hyvällä fiiliksellä, mennään töihin itsevarmuudella ja elämän voimalla. Vai mitä, Jan Mikael? Kyllä se näin on. Näin on. Kuka vittu sä oot? Kuka sä oot? Auringon saaminen aamulla on tärkeää sen takia, että silloin kun sä oot herännyt, niin sun keho on vielä täynnä sitä melatoniinia. Mut sit kun sä saat heti silmiin valoa, niin sun aivot on silleen, aha, nyt ollaan hereillä, nyt pitää alkaa tuottaa hormoneja, mitkä tekee meistä iloisia ja energisia, eli serotoniinia, endorfiineja, kaikkea mitä sun keho tuottaa luonnollisesti. Niin sun keho on vähän niinku semmonen sisäinen kello. Et sit kun se näkee valoa, niin se on hereillä, ja sit kun on pimeetä, niin sit se on nukkumassa. Silloin kun on pimeetä, se tuottaa melatoniinia, silloin kun on valosaa, niin tuottaa serotoniinia. Me ollaan eläimiä, me ollaan kelloja, me ollaan apinoita. Ei. Se on tärkeää venyttää täältä. Miettikää kuinka paljon verta täällä menee. Tää on niinku, täällä menee isoin verisuoni koko meidän systeemissä. Niin se on tärkeää venyttää tätä kohtaa, koska täällä kulkee melkein kaikista eniten energiaa kulkee täällä. Niin tätä kohtaa pitää venyttää aktiivisesti, jotta sun kaikki energia pääsee liikkumaan tosi hyvin täällä. Ja täältä lähtee kaikki testosteroni kanssa. Jos sä venytät tätä, niin sun veri kiertää paremmin suoraan sun töpöttimeen. No niin, mä nyt syön poikkeuksellisesti vähän erilaisia aamupalan. Yleensä mä syön jogurttia ja taatelia ja hunajaa. Mutta tällä kertaa mä söin eilen illalla mun jogurtin, niin mulla ei nyt jogurttia. Niin mä syön mun iltapalan nyt. Joten se on 4 leipää, 5 kananmunaa, mitkä on nyt tossa. Voita, hunajaa ja suolaa.
yksinkertainen, mutta täynnä vitamiineja ja hiilareita, koska niitä mä haluan, ja hyviä protskuja. Joten, ja ihan vittu hyvä, maistuu ihan pannukakoilta. No niin, nyt kun tää Grass-fed boy, voiko sitä sanoa Grass-fed boy? Joo, se on. Nyt kun tää Grass-fed boy on tässä, niin mä kastan nää leivät tänne. No niin, sit mitä me tehdään tällä lopulla kananmunalla, niin vaan heitetään tänne. Ja sitten mitä mä oon huomannut, tää pannu on ihan vitun kuuma tällä hetkellä. Mä oikeesti musta on tullut professional kokki, kun mä oon polkannut. Niin pitää oikeesti vaan kääriä ne tänne. Pitää vaan kääriä ne tänne näin. Niin sit se ei pala tonne pohjaan. Sit sä vaan hölskyttelet niitä tässä, kunnes siitä tulee semmonen vitun mehukassa. Munakasta. Munaa. Hyvää munaa. Ei vaan elämässä. Mä näytän sit mitä me tehdään täällä lopuksi. Sitten vaan tietenkin loppuu. Tohon myös tohon päälle. Next level. Next level. Ja sit tietenkin jokaisen suomalaisen pakollinen kahvi. Tää on mun toinen kuppi tänään, mutta minä juon vielä lisää. Tänään on mun lempipäivä eli jalkapäivä. Tänään mä en halua kauheasti puhua. Mä vaan näytän minkälainen mun treeni on ja vedetään täysin. Loppuun saakka vaan. Se on mun pullo.
Oh shit. Outonen. Yksi juttu, mitä mä haluan sanoa, on se, että muistakaa aina ennen settejä hengittää. Syviä hengityksiä, rauhallisia hengityksiä. Teillä menee happea teidän kehoon, niin silloin te suoritatte paljon paremmin.
Toi se Mika. Täysillä loppuun saakka. Nopeasti suihkaisit ruoanteko. Unohtui kuvata, että mitä me syödään, niin se on vaan riisiä, jauhelihaa, paprikaa ja sipulia ja suolaa ja pippuria. Ja se rimmas niin kuin mä sanoin. Vittu mä yritin rupea rappaa, mutta ihan sama. Ja sitten plus voi kahvi. Crafteri voi. Yes sir. Yes sir.